C'est la même potion magique que Cornelie. Vas-y, allez, Se on minun lemmikkikäärmeeni. Mikä sen nimi on? Meitä on Kalevi. Kalevi. Se on kyllä Oletteko varmoja, että ette halua maistaa? Tulkaa sitten myöhemmin uudestaan nälkäisinä. Sitten varmasti tekee mieli. Meidän oma juotava. Vai niin? Se ei ole aivan varmasti hyvää kuin minun rakas kumppani. Ja quoi de l'autre côté? C'est la sortie? Se on mehua. Ei kun sisäkautta.